Ollaan tekemässä juhliin, kun siellä on muutama ihan täysin vege-ruokavalioa käyttäviä henkilöitä, niin tehdään vege-piirakka, suolainen piirakka. Itse en ole mikään vege, mutta kyllä täytyy kunnioittaa tietysti ja tehdä juhliin sitten kaikille sopivaa naposteltavaa. Ja pohja on ihan sama kuin mun kantarellipiirakassa, mutta siihen mä käytän sitten tätä, tässä on tämmönen Lidlistä ostettu, täällä on tämmönen vegan-merkki täällä takana, eli tämmöistä margariinia, sitä tulee siihen. Ja siihen pohjaan tulee myös tietenkin vehnäjauhoja ja vettä. Ja sitten mä laitan siihen vähäsen tätä vegaani tämmöistä juustoraastetta. Eli kohta teen sen sitten ja esipaistan sen uunissa, koska mä teen sen tämmöiseen lasivuokaan nyt tällä kertaa. Ja mä oon leikannut tämmöisen vähän reilumman paperin tähän näin. Eli taittanut näin ja tuosta keskeltä mitannut noin. Ja leikannut noin, että mä kaulitsen sen sitten tai painelen sitten tähän paperille. Niin tän saa sitten kätevästi nostettua tästä sitten vaikka tarjoiluvadille, niin se on helpompi sitten siellä leikata siellä juhlissa. Tai voisi olla sitten vaikka tässä lasivuokassakin. Mutta nyt tehdään se tuohon lasivuokaan. Sen takia mä esipaistan sitä. Täytteeseen tulee jalotofua. Tää on tämmöistä kylmäsavutofua. Tätä tulee siihen täytteeseen. Ja sitten siihen tulee juuston makuista kaurajuomaa, että nämä kuulemma niin hyydyttää sen. Eli nämä blendataan keskenään. Sitten siihen täytteeseen tulee sipulia. Nämä 2 sipulia kuulotetaan pehmeiksi. Ja 1 rasia laitetaan kirsikkatomaattia sinne sipuleiden kanssa, eli 250 grammaa. Ja sitten mä leikkaan toisesta rasiasta siihen täytteeseen sitten vielä, jota ei paisteta, niin siihen päälle sitten kauniita renkuloita, viipaleita. Ja tosiaan tulee sitten kalamata oliivia myös siihen täytteeseen. Tämmönen, eli Googlesta löysin semmoisen vegaanipiirakan ohjeen, mutta sitten se mun kantarellipiirakka on aivan samalla lailla tehty, paitsi että mä en laittanut siihen juustoraastetta, mutta nyt kun mulla on tätä vegaanijuustoraastetta, niin mä laitan siihen pohjaan vähän sitä. Mutta ihan ensimmäiseksi niin laitetaan tää tofu valumaan, tää pitää kuivata, niin mä laitan sen valumaan. Otetaan se auki. Mä en ole koskaan syönyt tofua. En ikinä. Ihan jännittää, että mitä tästä tulee. Mutta varmaan tulee ihan hyvää. Varmaan nämä ainekset on ihan ok. Okei. Eli valmistettu savu soijapavuista. Tän näköistä. Pikkusen paloittelen sitä, niin se saa valua tonne. Sillä aikaa, kunnes mä rupean tekemään täytettä, niin kuivuu. Hyvä. Sitten mä teen ensin tän pohjan. No niin, täällä on 150 grammaa nyt sitä vegemargariinia. Ja tässä on 3 desiä vehnäjauhoja. Laitetaan tänne vehnäjauhoja. Mä laitan näin, että mä pistän osan vehnäjauhoa
tuohon noin ja sitten tuohon päälle laitan suolaa. Puoli teelusikallista tai 3/4 teelusikallista. Siinä meni 3/4 teelusikallista suolaa ja sitten lisätään jauhot ja nypitään. Eli nypitään jauhot voihin. Eli mä laitoin nyt 150 grammaa tähän margariinia, kun toi on 26 senttiä halkasijaltaan toi mun lasinen piirakkavuoka. Että sitä riittää hyvin reunoille. Näin. Nyt on nypitty sinne nuo ja sitten lisätään desitetään tämmöstä vegaani juustorastetta. Siinähän ei ole maitoa, mutta 1 desi tänne laitetaan tähän pohjataikinaan. Noin. Tuli kivan tuntunen tästä. Sitten lisätään 2 ruokalusikallista kylmää vettä. 1 ja 2. Näin. Sitten taputellaan se tuohon piirakkavuokaan. No niin. Täällä on tää köntti ja laitetaan se tähän. Ja helpotetaan vähän se, eli kaulitaan. Keskeltä reunoille. Näin. Siinä on. Sitten nostetaan se tänne piirakkavuokaan. Kävi taas kätevästi. Sitten mä vähän pikkusen siistin noita reunoja. Ja jos on pohjassa ohuita kohtia, niin
tällä taikinalla voi paikata, mutta tästä tuli juuri sopivan kokoinen tällä taikinalla. Eli 150 grammaa. Näin. Sitten esipaistetaan sitä vähäsen. Sinne meni alimmaiselle tasolle ritilän päälle. 200 asteeseen 10 minuuttia esipaisto. Tän verran jää tuosta toisesta rasiasta, mitkä mä lisään vielä tuohon, mitä mä paistan. Ja nämä, mitkä mä leikkasin tällaiseksi pieneksi siivuiksi, niin nämä mä laitan sitten siihen piirakan päälle. Vähän niin kuin koristeeksi näiden olivien kanssa. Ja nämä loput leikataan sitten 4 osaa vaan. Eli yhteensä sitten menee paistinpannulle niin 350 grammaa suurin piirtein näitä tomaatteja ja 100 grammaa jää sitten tuohon päälle. Ja sitten vielä esivalmistellaan kaikki. Eli leikataan vielä näitä. Nämä oikeastaan voi jäädä kokonaisena, nämä on kivoja siellä, ne suupaloja. Laitetaan kokonaisena sinne, mutta valutetaan. Eli olivasta kaadoin ton liemen poissa. Ne saa jäädä tähän valumaan siksi aikaa. Sitten tehdään täytettä. Piirakka on nyt tuolla uunissa, siis esipaistumassa. Niin laitetaan tätä vajaa 2 desiä tätä juuston makuista kauraruoka, gluteenitonta ja vegaanista. Tuolla on tuo merkki. Niin tässä purkissa on 2,5 desiä, niin laitetaan tätä niin semmonen vajaa 2 desiä. Tähän ei saa siis laittaa kananmunaa, niin siinä on nyt vajaa desi vielä. Olisiko 1,8 tullut tähän. Näin. Ja sitten tämä tofu, niin valutettu tofu laitetaan tänne. Tää oli savun makuista. Mulla on tässä tää desimitta, niin laitetaan se 0,25, niin siinä on nyt sitten 2 desiä tätä kaurajuomaa.
Valmis. Siitä tuli tämmöstä. Noniin. Kyllä mä sittenkin niin halkasen nää oliivit tällain. Ja valutan sitten vielä vähäsen näistä tää nestettä pois, kun tuohon ei sitä kananmunaa nyt voi laittaa tuohon vekejuttuun, niin pitää olla mahdollisimman kuivia nämä tuotteet, mitä tuohon laittaa päälle. Ja hyvä, että puolitan, kun täällähän onkin kivi. Oho. No niin, sitten laitetaan tätä samaa margariinia, joka on vegaanista, niin tuohon pannulle. No niin, nyt annetaan jäähtyä, otetaan liedeltä pois. Mä vien tämän parvekkeelle jäähtymään, niin mä saan nopeammin tehtyä ton täytteen. Silloin tästä vielä lähtee ja haistuu tätä nestettä pois. Mä annan olla ilman kantta tänne. Tässä on nyt esipaistettu pohja. Ja nyt laitetaan siihen täyte päälle. No niin, sitten tehdään toi täyte. Otetaan täältä blenderistä tää soosi tänne. Kaaviloidaan kaikki sinne. Täytyy sanoa, että nyt olisi ollut hyvä, jos olisi semmoinen sauva sekoitin, millä voisi niinku suoraan, kun laittaa sen tofuun tänne ja sen kaurakerman, niin olisi tässä astiassa sen survonnut, koska hirveä homma ottaa tästä näin nämä kaikki pois. Muutenkin niin vähän sitä, niin täytyy yrittää vielä kohta sieltä saada lisää sitä pois. Noin, sitten tänne laitetaan tätä juustoraastetta. Niin mulla on nyt 0,5 desin mitta tässä, niin sinne meni 1 desi ja laitetaan loput päälle. Ihana makusta muuten on tämä tofu kaurakerma, joka oli juustoinen kaurakerma. Niin tämä seos on tosi hyvä makusta. Sitten pitää laittaa se paistettu seos tähän. Eli tässä on tämä jäähtynyt. Niin laitetaan tänne.
Ihana savun tuoksu tulee. Sitten maistetaan. Onpas hyvä. Maustetaan vähän se. Laitetaan sinne vähän suolaa. Puoli teelusikallista. Sitten laitetaan mustapippuria. 1/3 teelusikallista. Sitten laitetaan paprikajauhetta. Savupaprika olisi käynyt tosi hyvin, mutta sitä ei ole. Puoli teelusikallista. Ja sitten laitetaan sinne tätä valkosipulijauhetta. Sitä menee 1 teelusikallinen. Ja sitten on valkopippuria. Ja sitä menee tuommoinen hyppysellinen. Ja sekoitetaan. Ja maistellaan. Sitten lusikka toinen. Tämä on ihan hyvä. En laita enempää suolaa, koska siihen tulee olivia päälle. Täyte on valmis. Sitten otetaan tämä esipaistettu pohja. Kumotaan täyte siihen. Tästähän tuli ihan runsaan näköinen täyte. Oikein hyvältä näyttää. Mä linkitän ton, mistä mä otin tän mukaillen sitä ohjetta, koska en ole ikinä ennen vegeä tehnyt enkä. Niin mä linkitän sen tuohon kuvaukseen, niin voitte käydä katsomassa, jos siellä on vegetyyppejä, niin sillä näytti oleva vegeohjeita muutakin sillä ihmisellä. Mä en muista sitä nyt ulkoa, mutta mä laitan sen linkin tuohon kuvaukseen. Mua jännittää ihan hirveästi, että minkälainen tästä tulee, mutta luulis, että tulee hyvää. Ihana tuoksu, siis ihana semmonen savutuoksu ihana tässä. Ja hyvä, että esipaistoi muuten tätä pohjaa, koska tää on aika runsas tää päällinen. Sitten laitetaan siihen, enhän mä näitä näin paljon laita kyllä mitenkään. Laitetaan vähäsen tänne koristetta tänne reunoille. Näitä oliiveja. Loput oliivit tehdään salaatti näistä. Voisin tehdä
Fetasalaatti, pasta. Kreikkalainen pastasalaatti, niin siihen tulee oliivia ja samoin nämä tomaatitkin voi käyttää siihen sitten. Tämmöinen. Sitten laitetaan tätä pinnalle tätä raastetta vähän tänne. Olisi voinut laittaa ensin tämän juustoraasteen ja sitten vasta nuo koristeet, mutta kyllä ne sieltä varmaan näkyy, kun ei yhtään tiedä, miten tämä käyttäytyy tämä vegeraaste tuolla uunissa. Ja sitten jatketaan vielä, laitetaan uuniin 200 asteeseen ja puoli tuntia. Ja uunin alatasolla. Mä vähän katselen, että jos toi rupeaa menemään tummaksi toi pohja, niin mä nostan sen sitten toiseksi alimmaiselle tasolle tai keskitasolle. Eli nyt sitten uuni. Sinne meni uuniin nyt sitten alimmaiselle tasolle. Nyt on piirakka. Oli tasan 30 minuuttia täytteiden kanssa uunissa. Ja hyvältä näyttää. Varmasti on kypsää. Eikä palannut pohjakaan. Antaa sen nyt tossa jäähtyä ja en tätä nyt sitten lähde maistelemaan, koska tämä menee juhliin, mutta minäpä laitan sitten vaikka kommenttikenttään, että mitä siitä ollaan tykätty ja miten toi hyyty tuo sisuus. Tulipahan tehtyä. Tuoksu on ainakin hyvä. Ihanaa. Kiitos kun katsoit. Jos tykkäsit, niin peukuta. Ja ihanaa, jos tilaisit myös kanavani. Moikka!